Mulla on tehty, jos puhutaan kauneuskirurgiasta, niin rintojen suurennus 2 kertaa. Ja siitä on jo kauan aikaa. Ja muita kirurgisia toimenpiteitä mulle ei ole tehty, mutta sitten taas paljon muuta. Et jotkut mieltää jo esteettisen kirurgian tällaiset kuin happohoidot, mitkä on niinku mun ihon salaisuus niin sanotusti. Eli käytän erilaisia kemiallisia kuorintoja 2 kertaa vuodessa. Niiden tukena tulosten ylläpitämiseksi mä käytän myös mesolankoja. Niitä ei tarvitse laittaa kuin samalle alueelle kuin ehkä joka toinen vuosi. Lisäksi mun huulia on suurennettu hyaluronihapolla, joka on siis täysin 100% biohajoava tuote. Ei mitään silikoonia eikä botoksia. Botoksia on taas sit laitettu otsaan. Eli kuten huomaatte, niin voin kuitenkin ihan tälleen elää ja olla normaalisti kuin kaikki muutkin, mutta että mulla ei vaan tuossa semmoista hirveet perunapeltoa tuohon otsaan. Niin siinä on oikeastaan ne, mitä mun nyt on sitten tehty. Että kyllä mä oon päättänyt, että haaveissa on toinen lapsi, että sit jos jostain syystä vaikka niinku vatsanahka ei palautuisi, että kudos venyy niin paljon, niin kyllä ehdottomasti kävisin sen kiristysleikkaamassa sitten, mutta kyllä mä ajattelin ihan niinku, että pärjäisin muuten sit kuntosalilla ja PT:n avulla, mutta sitten jos just tapahtuisi jotain tällaista, että kudos venyy niin paljon, että se enää palaudu, niin ehdottomasti olisin valmis sitten kirurgiveitsen alle.